No, erityispedagogiikan professori ja kaikki, ketkä tällä alalla on tutkijoina, tutkii yleensä niiden lasten tai nuorten oppimista, jotka ei kuulu siihen enemmistöön. Eli nämä, jotka jäänyt sieltä joko niin, että ne on siellä yläpäässä, eli oppivat erittäin nopeasti ne asiat, mitä valtaväestölle opetetaan, ja sitten nämä toiset, jotka on siellä heikommassa päässä. Ja niiden sitä oppimista, kasvatusta ja koulutusta, niin se on aika lailla se, mitä kaikki me tämän alan tutkijat tehdään. Ja meille ehkä luonteenomaista on se, että me ollaan semmoinen jo syntyessämme monitieteellinen. Eli me käytetään paljon psykologista tietoa, ja sitten me käytetään paljon sosiologista tietoa ja kasvatustiedettä hyväksi. Että me niinku ollaan jo totuttu liikkumaan tässä monitieteellisessä maailmassa jo alun perinkin. No, mua kiinnostaa valtavasti se, minkä takia lapsi ei opi. Miksei se opi näitä perusasioita? Miksei se opi lukemaan? Miksei se osaa matematiikkaa? Ja mä oon itse perehtynyt etenkin tähän matematiikan oppimiseen ja sen vaikeuksiin. Ja olen saanut tehdä Suomessa sellaista tutkimusta, mitä moni muu ei ole päässyt tekemään, eli pienten lasten matemaattisia oppimisvaikeuksia. Tutkinut aika lailla, ja se niin kuin pienillä tarkoitan nyt sitten esiopetus- ja alkuopetusikäisiä lapsia. Ja siellä ehkä semmoisia keskeisiä asioita on se, että millä me löydetään ne heikot ja millä me voidaan heitä auttaa niin kuin koulun keinoin. Niin se on se, mitä me ollaan tehty pitkälti meidän ryhmässä jo nyt ja keskitytty siihen. Nyt me ollaan laajennettu sitä niin kuin tavallaan koko kouluikää koskemaan. Ja tämähän menee tähän yhteiskunnalliseen syrjäytymiskeskusteluun aika vahvasti. Että mehän pystytään osoittamaan, että ne, jotka syrjäytyvät, niin niillä on ollut useilla taustalla sitä, että on ollut todella isoja oppimisen vaikeuksia ja niihin ei ole puututtu. Niin mun mielestä erityispedagogiikka on niin kuin täydellisessä ytimessä siinä, että meidän tehtävä ehdottomasti on löytää opettajille vanhemmille ne keinot, miten puututaan, miten voidaan estää se syrjäytyminen ja miten voidaan niitä oppimisen haasteita lieventää, että se ei tulisi niin pahaksi, että lapsi ei enää voi mennä kouluun.